Whoa. Hei! Mitä kuuluu? Voi Jeesus. Okei, mulla on 4 ampullia. Okei. Wow. Mitä sä duunat? Sä... Kukalaista ja sidesteppityyliä. No, nosta itse ylös. Din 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 din. No, tai mun täytyy sit vaan ampua sitä tarpeeksi monta kertaa, et niinku... Okei. Okay. Tammutaan tohon keskelle. No vitun Heather, saatana sä oot tehty perseestä. Jei. Totta kai sä latasit just nyt. Lataa. Okei. Okay. Se vaatii 5 kutia päähän. 1, 2, 3, 4, 5. Nyt sen pitäisi nousta ylös. Okei. Okay. Pystyis mä menen tästä lähempää. 1, 2. Come on! Ei vittu, mulla ei ole mitään ideaa, että miten tää persereikä oikein tapetaan. Voi Jeesus sentään. Tässä menee niin ikuisuus. Okei. Okay. Nyt pistän sen haulikko käteen, perkele. Posautetaan oikein läheltä, kunnolla. Ammutaan, se on saatana. Au. Oh, Heather, ei. Yes! Niin se siinä voinut kyllä olla vielä. Haulikko näytti tän. Hyvä! Yes, just noin, hyvä! Loistava! Mitäs nyt tapahtuu? Ei, ei se vielä voinut olla ohitte. Minkähän lopun mä saan, jos tää oikeesti oli tossa noin? Täytyy kyllä myöntää, että viimeiseksi bossiksi toi ei ollut erityisen niin kuin vaikein. Sit kun haulikko taas oli niin kuin tommonen... Pääs läheltä ampuun, niin... Se oli niinku ylivoimainen ase ihan totaalisesti. Vähän kyllä harmittaa, kun Harry meni kuolleen sillain.
tiedä minkä lopun mä saan. Mä saan jonkun typerän reta, jonkun täysin älyvapaan vammalopun, joka on ihan perseestä kuitenkin. Hei, mun pollari on vielä hengissä. Heather. Is it really over? Not yet. Mitä sä teet? Still alive. Mitä ihmettä? What the... What Heather? Oh! Just a joke. Ai Jeesus. Terrible taste. I'm sorry. Heather, did you... You don't have to call me that. I'm not hiding anymore. You want me to use your real name? What was it again? Cheryl. The name my father gave me. You gonna let your hair color go back too? I don't know. Don't you think blondes have more fun? Tämä vaikuttaa itse asiassa ihan hyvältä lopulta. Ainakin vielä tähän mennessä. Oliko se oikeasti siinä koko niin kuin lopetus? Kovin on mustaa. No okei, ilmeisesti se oli siinä se koko peli. Mä olin vähän kyllä pettynyt tohon... Miksi mä näen mitään? Kuitenkin... Olin vähän pettynyt tohon, jos toi tosiaan oli mun lopetusvideo, niin... Ilmeisesti kaikki käyty parhain päin. Ja niin päin pois. Viimeinkin Silent Hill 3 kuitenkin on menty läpitte ja... Mä pistän uploadia noita SWAT-videoita, mitä mä oon tehnyt. Varmaan pelaan ne kaikki tehtävät läpi siitäkin. Pistän aina silloin tällöin videon sitten, että niin kun en mä ota sitä miksikään projektiksi. Mä olen varmaan pistän Max Payne 1 mennen läpi. Tai pelaten seuraavaksi. Sitten on niin kauan aikaa, kun mä oon viimeksi Max Payne 1 pelannut. Ja tuli niin kun siitä mieleen, että tosiaan toi kaverin kanssa puhuttiin Max Payne siitä leffasta. Ja siitä mentiin sitten siihen peliin. Ja mä en totaalisesti muista yhtään mitään Max Payne 1:stä. No hyvä vähän virkistää muistia, että mitä suomalaiset, tai kuinka hyvän pelin suomalaiset oli aikoinaan tehnyt. Mut kuitenkin siinä oli, siinä oli pelataan Silent Hill 3 ja mä voin mahdollisesti joskus myöhemmin tulevaisuudessa tehdä Silent Hill, jostain toista Silent Hill-pelistä vielä ton läpipeluun. Saa nyt nähdä. Mut kuitenkin, kiitos kaikille niille, jotka jakso loppuun asti seurata ja... Ei mitään, seurakaa kanavaa. Ja tulee videopäivityksiä aina päivittäin suurin piirtein. Morjes. Niin, rankki oli pakko vielä katsoa. Oh yes. Mikä, onks mun rankki nyt sitten 3 tähteä? Vai 5 tähteä? Tästä näkee nämä kaikki, nää katso taas. Extra new game has been added to start screen, okay? Oh, the god kill time! Yes, 2 kultaista tähteä! Oh, item number. Saanko mä kaikki esineet perkele, mitä pelissä oli? Mutta siinä ilmeisesti mun rankkini oli 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tähteä. En minä tiedä.